Mene makkuulle nyt! Voi vittuun vittu! Missä vitussa me nyt ollaan? Kom. Nyt oli kyllä niin täysin. Voimas. Ei! Ei sinne, ei No, sinne! mä oon... Ei, mene vittuun sinne! You're gonna finish your extra creamy whipped cream. You're gonna fucking like it. No perkele! Se kuuliski. Vittu Teemu tulet mukana, jos me jo mennään, niin sinähän tulet kaasille. Jaha, Juu. jäävät veturit alle. Sigma's hammer. Don't waste that. Too late now. No. Näetkö miten tuo? Noin. Mutta 2 lähti kerralla. Kato, mulla lähti tuonne sauva pyörimään lasilla. Mulla on Confusion, Shocki, Burn ja Entangled. Ja Matias on vaan tyhmä ja sokki. Silloin se on varmaan yköisillä hengiltä. Niin. Näköjään se virhe korjaa. Taas se. Oh pojat. Oh. Ai jumala. Bitch, you're going down. Bitch, you're coming with me. Juokse vitu homo! Ei perkele! Et vitun paskianen! Mitä? Kuka vittu ampuu? Tässä 1,5 kilometriä matka se kamee mies asuu. Pyrkele! Siellä mentiin joku torni joka korkea. Vittu M48 pattoni, voitko sinä vittuun persereikä ampua sen vittu kuoliaaksi? Ime kullia. Te niinku mä. Ime kullia. Mistä tuo muuta on jotain niitä totulkuun? En nyt tiedä mitenkö sulle tämän kulli-imeminen on tuttua. Se on jostain kappaleesta. Kuulosti niin vaan helvetin hauskalta. Se on varmaan tähän mennessä kaiken nähnyt ja kokee. Ei vittu, ja minä en enää näe, enkä vittu koe kohta enää yhtään mitään tässä elämässä. Mua vittu raiskaa mua perseeseen, Matti! Только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. Темную ночь Selvä. и любимая знаю, Oi perkele! и у детской кровати ты слезу как я люблю глубину твоих ласковых глаз, как я хочу к ним прижаться теперь губами. Темная Ai vittu oli kyllä niin täysin. Ei pääse. верю в тебя, дорогую подругу мою. Эта вера от пули меня темной ночью хранила. Радостно мне, я спокоен в смертельном бою. Знаю, встретишь с любовью меня, что со мной не случилось.
essentially Blue's officers were receiving a lot of push from high command to make sure they took advantage of all of the ability to make including space inside. So a lot of Ты меня ждёшь, будешь кроватки и поэтому знаю, со мной ничего не случится. И поэтому знаю, со мной ничего не случится. Tällä kertaa. Jaha. Kai se oli attack-chopperi. Mistä meitä ammut? Osta sinko, missä sinä vaan turhaa takaan. Korjaa vaan. No. Tässä on spawn beacon, mä kämppään spawn beaconin. Spawnatkaa. Spawnatkaa. I fucking dare you. I fucking dare you. Onko vähän liikkeä tuolla? Kyllä backstappia. Niin on vielä yksi perkele! Lol, se ei saanut mua. Minä lähden pois, sinä istuskelet parvekkeelle. No vittu! Mitä vittu? Vittua! Nyt minä lennän. Vittu. Saatana vitu. Perkele vituttaa. Rasta tuntuu, että Teemu on nyt tuttu. Ihan rauhassa. No kun vittu samalle äijälle kuoleen. Aha. Herra Jumala. Siinä vuorella on varmaan vihollista tää päämäellä. Teemu! Hui! Hyvät paljon. Opsasta saatana. Musta tuli goblini. En muista, että on sun hirveä. Vittua! Musta tuli goblini, mä en vittu nää mun aseet eikä Tää ihme. vittu juokse vain hirveetä kyytiä. Mitä vittu? Näet sä? Niin kun sulla on vibropetterit käsissä. Tässä on ongelma, kun mä tähtään, niin mä näen vaan mun käymeen selää. Herra Jumala! Lähti pyörimään toi vittu romu. Voi vittu, saatana. Wuhii! No niin, Matias, älä huole. Siinä auttaa. Wuhii! Miks mä lensin? Teemu lenti avaruuteen, jumalauta. Persereikää! Ei mitään vittua. Sinä, Matias. Paisti lihaa. Minne minä lähdin?
Sinä näkee. Ei missä mä oon. Jätkää! Stuks. Minneköhän minun ruumis lensä? No voi persereikä, minä en kyllä nähnyt noita miinoja yhtään. Nyt nää jossa haarat jossa tolpassakin. Ehkä saadaan sinne. Oi! Vittu mikä kodi, Jonne, ei Jeesus. Rops ottais tälleen homosti. Minun tankki tapoo. Ja olekaa lata. Miten sä oot hengissä? Miten sinä oot hengissä? Meikä tippuu sillä katolta, eli tehkö samalla tavalla. Ui, sinne vihollisten keskelle. Ai että, ai että, ai että, 3 lekaa tappo siitä. Let's fucking go! Saitko edes? Ai vittu, minä tapoin 5 vihollista. 6, ai 6 tappo. Portaista tullaan, Matti, ihan just. Portaista. Ihan tuo oli. Kirjaimellisesti paljon mukavemmalle mapille vaikuttaa tämä verrattuna siihen edellis. Oho! Oi. No niin! Oho, nyt tuli. Ui, sieltäpä tippu kohti. No niin. Jokin se tekee tuo. Vittu, Allahu Akbar! Mikä ihme paikka tämä nyt oli? Sait. Welcome to Vietnam. Ai Claymore. Oli kyllä Vietnamia. Vähän tosta vähän härpämässä. Nyt pysy. Tästä. Mulla on helikopteri. Here's a Black Hawk helicopter. Spawnatkaa muuhun, mennään tappamaan muutamia ihmisiä. En mä ossa. Oi vittu. Joo. Mä pääsin sinne ton perssiin ampumaan. Mitä persettä? No terve! Justiinsa heitin miinan tuohon, minkä tuo vihollisen auto ajoi. Vittu tää on paskalaji. Tuo se on kyllä vittu semmonen paikka, että hohoi. Teemu, hetki pysy suojassa. Ei. Volkswagen Passat 1.9 turbodekseli tappamaan. Viikonloppu kerran viikossa. Siellä sisällä on 2. Ei jumpe, siellä sisällä on 4. Mitä? Mitenkä niistä tulee 4 ja 8? Nuolen kohtaan kyrpää. No niin. Mikä lässä on? Leopardilla leimahti taas liikkuu. Mä menen tämän vitu Hitmanin kanssa tänne A-saitelle nyt kun meillä... Ja me menetetään B:tä. Sinne ruikutetaan vittu rynnäkkökivääreillä ja rynnäkkötykillä. Niin mikä siinä on, että äijä vielä hengittää? Passing! Tähän paskammaan tästä tää rakennusta ihan iisisti niinku. Nyt sä tiedä. Siinä vittu kuole vittu. Taistele täällä Teemu-hahmo vaan nojaa seinään vasta ja sellaa tablettia. Täällä on suuri osa joukkoista. Yes!
Kovaa. vittu, mitä on muuten tuohon seinään raapustettu? Pysty olemaan. Riittävän kauan näköjään, että sai tehty. Eiköhän se oo kuollut jo. Tässä vitun nurkassa. Vitun Joo, no ihan rauhassa. Justi sä mursit ton muuri ja sitä paljastui vihollinen takaa. Hei! Lego City on uhattuna. Pura vanha vihollisvaunu ja tee itsellesi tovi ohjus. Dismantle tank. Yuta missile. Off to fight you go. But sir, they're just children. Hostiles. Kiekkorit. Joo, ei mitään. Oi Mitä? Siis puolet kuneista meni sen munien välistä. Miten pienet kivekset sulla voi olla? No mä menen jalkapelissä tuonne saatana höökkänä. Tässä mitään... Mitä? Tää vittu ihan vittu. Miten vitu sanoo vitun shotit ei mene vittu vielä läpi? Tämä on niin vitun perseestä. Ihan vittu oikeesti. No niin. Vittu tämä peli on niin saatana paskaa! Nyt voi laittaa ihmistä. Mikäs se oli? Mitäs tuossa? Joo, saata. Ui, joku oli moottoripyörä heittänyt siihen keskelle sinne. Sinä kuulut Teemu siitä islamin uskosta. Näin Matti! Meneekin. No niin! Teepäs jotain moottoria äänitehostetta, niin ei oo niin pahaa. Tyhmä King Kong vaan kahtoo usein. Ai saatana. Mitä vittua se sitten palaa on? Mikä vittu tää sinun autos vai? Mä tiedän, että autos on vieläkin tulee.